sieltä lähtee pallo liikkeelle, vähän saadaan vastaan Torikki, Suorita ottaa kiinni, Brasilia rakentaa uutta hyökkäystä, Bruno heittää keskelle, ja pallo kentässä, ei tuonut ensimmäinen ottelupallo Suomelle mahdollisuutta tätä ottelua vielä voittaa, 14-14 tilanteessa ollaan, ja Rodrigo. Ai, Rodrigo, joka on tehnyt tuolla syöttön paikalla todella pahaa tuhoa tänään, mutta ehkä se tuho on jo tullut tehdyksi edellisessä erissä, 14-14, ja sieltä se Rodrigo leija lähtee, Hyvärinen, hyvä vastaanotto, ja siihen laittaa Oivaselle, Oivarin ampuu, mutta Rodrigo puolustaa. Passi tulee, Bruno lyö löysän ja voi hyvänen aika, tästä se pitää nyt lyödä kenttään. Kunnari jää, Visotton torjuntaan. Visotto hankkii Brasilialle ensimmäisen ottelupallon. Upealla torjunnallaan, ei voi muuta sanoa. Upea on Visotton torjunta Kunnarista yksin. Ja Brasilialla on nyt ottelupallo. Ensimmäinen ottelupallo on. Ja Rodrigo on sitä aloittamassa Brasilialta. Tulee ja sen nostaa hienosti Hyvärinen, sitten tulee Oivanen laidasta, Brasilia puolustaa pallo vielä peliin, Bruno, sitten tulee pallo, joka menee pitkäksi ja pinna Suomelle. Ei tämä nyt ihan pala katkia. Tasan tilanne on 15-15. Nyt haki kyllä Bruno Gimasta todellista sankaria tähän ottelun loppuhetkille. Olli Pekka lelu ojan sivu syöttämään 15-15 tilanteessa Suomovin tilalle. Ja nyt haetaan tämän ottelun kolmannelle ottelupallolle sitten omistajaa. Kyllä, ja toivottavasti se ottelupallo olisi, sen omistaja olisi Suomi. Ojan sivu nyt tärkeässä paikassa. Pistää kovalla kädellä liikkeelle palloa. Näin lähtee sitten hyökkäys. Torjunta vaimentaa, Suomi pystyy puolustamaan pallon. Peli Kunnari heittää hialla takapäin. Sitten tulee Siltala. Sen puolustaa Chiba vielä tuo pallon. Keskeltä juutetaan, sen nostaa Esko. Missä on passari? Se on passari siinä, kun velipoika passaa velipojalle. Hei! Peijooli! Oi Peijooli! Peijooli! Se on meille ottelupallo! Kolmas ottelupallo! Esko Tarallaa! 16-15 ja kukapa olisi oikeampi mies siitä ottelupalloa syöttämään, kun Olli-Pekka Ojan sivu, jonka katti kestää nyt. 16-15 ja Suomen toinen ottelupallo on hetken kuluttua ilmassa ja sieltä se lähtee. Ojan sivun kädestä, se on kamala pommi, se on vastapallo ja Mikko Esko lyö vastapallo. Ja mitä? Mikko Esko vasta palloon. Ja siinä se oli. 17-15. Suomen lentopallohistorian suurin voitto on nyt otettu. Se on siellä. Se ensimmäinen tavoite niistä kolmesta suuresta on tapahtunut. Suomi! Rankingin 22 sijalla oleva kaveri kaataa maailman parhaan lentopallojoukkueen. Olympiavoittaja vuosien varrelta, maailman mestari, maailman liigamestari vuosien saatosta, ja Suomi on nasauttanut sen. Nuri, hieno, kertaa kaikki sen. Ja minkälaisella taistelulla 0-2 asetelmista, 5 erää tällä, 5 erää pelattu tänä viikonloppuna. Suomi on hävinnyt ne kaikki, Suomi voi. Suomi nousee Brasilian ottelupallon jälkeen kolmannen erän voittoon ja otteluvoittoon, jonka lukemat häviävät ruudusta, mutta ne eivät häviä suomalaista urheiluhistoriasta eikä lentopallohistoriasta koskaan. Ja tämä jos mikä antaa itseluottamusta Suomen muille tavoitteille tällä kaudella. Suomi hakee tietysti hyvää sijoitusta vielä maailmanliigasta, mutta se tärkeä kaksi asiaa, mitä joukkue kohtaa tällä kaudella, on se MM-karsinat Tampereella elokuun puolessa välissä. Ja toinen asia, EM-kisat syksyllä Turkissa. Nämä kaksi asiaa ovat vielä tulossa. Ja Berutto haki joukkueineen hienon voiton. Ja Berutto kerää keskellä kenttää tällä hetkellä sitä kunniaa hieman itselle, jota kuuluu valtava osa tietysti tästä menestyksestä. Tänään poikien kantti kesti, ei ihan alusta alkaen, mutta lähestulkoon kaksi upeaa erää, jotka Suomi hävisi. Sen jälkeen kolme upeaa erää, jotka Suomi voitti. Ja sehän tässä nyt seisoo sitten taululla 17-15.